mistä tämä elokuva teidän mielestä kertoo? No, musta se kertoo siitä, että Heinahattu on aloittanut koulun ja sitten Viltitossu on kateellinen, kun se ei saa itse käydä koulua ja siellä on vähän tylsää aina. Ja... Heinahattu! Mä sain läksyjä! Äiti, mäkin haluun kouluun! No mutta kun Viltitossu, sinä olet vielä niin pieni. Mun mielestä tää ainakin kertoo aika paljon siskojen kateudesta, mut siis Viltitossu vaatii suunnitelman, että se, kun Heinahattu menee onkiretkelle, niin Viltitossu on kateellinen sille ja haluaa itse sinne onkiretkelle. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä. Hyvää yötä, Isi. Hyvää yötä. Ovi kolahti. Ei siellä mikään kolahtanut. Nyt hyvää yötä. Millaisia teidän hahmot on luonteeltaan? No, mulla on sellainen, että se haluaa tehdä kaiken tosi hyvin ja sellainen, että se ei halua koskaan jättää mitään väliin. Ja sellainen, että se haluaa tehdä kaiken tosi kunnolla vaan. Entäs Viltitos? No, ensinnäkin se on ihan supervilli. Kuten oikeesti. Niin, ihan oikeesti. Ja siis se on aina kaikesta kateellinen ja niin, enemmän villi. No, mä tykkäsin tosi paljon työryhmästä ja myös Matildasta, kun esim. Jos oli vapaa-aikaa, niin oli niinku koko ajan tekemistä ja silleen. Ja mä tykkäsin myös, kun kuvattiin, että mä tykkäsin niinku kaikesta, että ei ollut mitään huonoa päivää eikä silleen. Mun mielestä ehkä kivointa oli kuitenkin siellä kameran eessä niinku näytellä. Miksi sä kumitat? Kun se ensimmäinen A-kirjain oli liian pieni, täytyy kirjoittaa vähän isompi. Ihan tylsää. Mitä katsoja voi teidän mielestä oppia tästä elokuvasta? Siitä oppii sen, että ei vantsi mitään huijata eikä silleen. Ja musta tää leffa sopii ihan kaiken ikäisille lapsille ja se on musta tosi hyvä. No joo, että ei kannata, vaikka tosi paljon haluaisi sitä, niin ei kannata silti laatia mitään kateellinen. Tai no silleen, ei kannata ruveta vaan laatimaan suunnitelmaa siihen, että itekin sais oman ja matkii. Milloin se hiihtoloma on? No se on sitä talvella. Pitääkö silloin hiihtää? No, silloin saa hiihtää. Montako yötä siihen on? Heinahatun opettajan Vylly Kankanen. Se on Annukka.